Hei! Me Hämeen ammattikorkeakoulussa aloitettiin tämä PK-yritysten vihreän siirtymän, digitalisaation ja muutoskyvykkyyden kehittämishanke tekemällä tarvekartoitus. Me haluttiin, että meidän hankkeessa tekemät toimenpiteet perustuu todelliseen tarpeeseen. Ja me etsittiin viimeaikaisin tutkimustulos PK-yritysten tilanteesta ja niistä merkittävimmistä toimenpiteistä ja yhdistettiin tämä tieto Kanta-Hämeen alueen strategioihin ja kehittämisohjelmiin. Tässä tarvekartoituksessahan meillä oli ohjelmista ja strategioissa käytössä Kanta-Hämeen maakuntaohjelma, kestävän kasvun Häme, älykkään erikoistumisen strategia, Kanta-Hämeen kiertotalouden tiekartta ja tekoäly 4.0-ohjelman loppuraportti. PK-yritysten rooli vihreässä siirtymässä on merkittävä, että meillä Suomessa vain 0,2% kaikista yrityksistä on suuryrityksiä, mikroyrityksiä on 93% ja loput on sitten PK-yrityksiä. Mutta 43% yrityksistä ei ole ottanut mitään vihreän siirtymän toimia käyttöön ja 38% on ottanut 1-2 toimia käyttöön. Joo, ja ohjelmatasolla näitä uusia liiketoimintamalleja edistetään kiertotalouden ja resurssien käytön tehostamisella ja muun muassa jakamistalouden toimintamallin kautta, eli että hyödykkeitä voisi omistamisen sijaan niin lainata tai vuokrata. Näistä yrityksistä, kun ne on ottanut näitä toimia käyttöön, niin suurin osa on ottanut käyttöön ympäristöauditointeja ja kierrätystä, mutta näillä toimilla on itse asiassa hirveän vähän vaikutusta vihreään siirtymään. Ja sen sijaan paljon parempia toimia yrityksille suhteessa vihreään siirtymään olisi elinkaariarviointi, ekologinen suunnittelu ja vaihtoehtoiset energiamuodot. Aluetasolla näitä konkreettisia toimiahan on sinne kiertotalouden tiekarttaan nostettu ja siellä on muun muassa liikenteen sähköistäminen, aurinkovoimaloiden lisääminen ja paikasta riippumattoman työn mahdollistaminen. Toisin kuin yleensä luullaan, niin PK-yritysten muutoskuvukkuus on hyvä. Eli siellä tämä turbulenssi on ihan arkipäivää, kun on pienet resurssit ja vähän työvoimaa, niin siellä pitää olla valmis reagoimaan hyvin nopeastikin erilaisiin muutoksiin. Aluetasollakin muutoskyvykkyys on arvioitu hyväksi ja sitä tukee monipuolinen elinkeinorakenne ja sitten myös verraten suuri työllisten osuus julkisella sektorilla. Tästä digitalisaatiosta viimeaikaiset tutkimustulokset sanoo, että yritykset on ottanut jonkun verran toimia käyttöön, mutta ne toimet ei aina ole perustunut todelliseen tarpeeseen. Ja tutkimukset suosittaakin, että nämä digitalisaation muutokset vietäisiin strategiatasolle, jotta niitä pystyttäisiin mittaamaan ja yritykset laatisivat tällaisen digitaalisen transformaation tiekartan. Täällä meidän alueella niin hieno esimerkki vihreän siirtymän toimintaympäristöstä on tämä Moren yritysalue, jossa toimitaan kiertotalouden periaatteiden mukaisesti. Ja tässä meidän tarvekartoitusta tehdessähän on tullut ilmi, että kaiken yhteistyön olisi syytä perustua yritysten tarpeeseen, niin silloin niitä oikeita tuloksiakin saadaan aikaan. Ja vihreän siirtymän toteutuminenhan täällä Kanta-Hämeessä sitten riippuukin pitkälti siitä, että miten näitä strategiatason toimia niin saadaan vietyä sinne käytäntöön. Näitä tarvekartoituksessa kertyneitä tietoja me sitten hyödynnettiin meidän hankkeiden erilaisissa toimenpiteissä. Me tehtiin PK-yrittäjille mikrokursseja, joissa me pystyttiin levittämään sitä kaikista keskeisintä tietoa. Samoin me järjestettiin erilaisia sparraustilaisuuksia, joissa me pystyttiin sitten yrityksille tekemään erilaisia ehdotuksia ja ideointeja juuri niiden merkittävimpien toimenpiteiden kohdalta.